Urheiluseuran Matchday Pressiin. Meillä on paikalla päävalmentaja Jussi Nuorela ja Evgeni Paskirov edustamassa kapteenistoa. Ja puhutaan lauantaina 6.4. Valkeakoskilla pelattavasta Veikkausliigan avauskierroksen ottelusta FC Haka Vaasan Palloseuraa. Jussi, meillä Veikkausliigan avaus kutittelee kaikkien mieltä eikä enää voi painaa jarrua. Mitkä on tuntemukset kopissa ja treeneissä ollut, kun kick-off on viimein huomenna? No kyllä se aika odottava ja innostunut tietysti on, että kyllähän tätä nyt on odotettu ja nyt se on huomen tuossa noin. On sen aika sitten ja vihdoista viimein päästään pelaamaan sitten oikein tosissaan ja ei. Kyllä mä uskon, että kaikki on ihan täpinöissään, että nyt se viidosta viime alkaa. Mm-hmm. Haka kohdattiin kertaalleen tänä keväänä ja heidän päävalmentaja Andy Smith sanoi Vepsun pelityylin aiheuttaneen haasteita Hakalle. Onko huomenna luvassa kuinka paljon enemmän haasteita Hakalle? No toivottavasti paljon ja toivottavasti meidän pelityyli aiheuttaa niin kuin haasteet kaikille vastustajille. Se on tietysti tarkoitus pelataan, että aiheutetaan paljon haasteet vastustajille. Että se ei ole helppoa niille. Mutta kyllä mä nyt varmaan uskon, että koko Suomi tietää suunnilleen, miten Vepsu pelaa. Ja, että ei se varmaan yllätyksenä tule kellekään, mutta että meidän tietysti täytyy vaan pelaa sitä sen verran laadukkaasti, että se on edelleenkin iso haaste vastustajille. Okei. Evgeni, an experienced player and one of the team captains. How do you feel on the eve of the season? And what do you think about Haka as an opponent? Firstly, thank you to all of you being today. Nice to see you and nice to expect with you the beginning of the season. It was a long journey from starting from almost November, December for the first game. So I think everyone are excited. Every player is waiting tomorrow's game to start the season and to do it quite well because we gave a lot of effort for the preseason preparation. And what about Haka? I just know that last game in Liga Cup wasn't so successful, so we need to prove that first official game we will win. That's what I think. Jussi. Pari viimeistä harjoituskauden peliä on mennyt tuloksellisesti hyvin ja pelaaminenkin on mennyt eteenpäin, mutta jos kokoonpanoasioita ajatellaan, niin millaisessa iskussa Vepsu lähtee kauden avaukseen? No mä uskon, että me ollaan valmiit pelaamaan hyvä matsi huomenna ja sillain, niin kuin sanoit, niin noin viimeiset pari peliä on ollut ihan positiivisia, että ollaan sillä lailla tyytyväisiä, missä pisteessä ollaan. Ja meillä on iso laajarinki ja aina on tietysti poissaoloja ja sille ei niin kuin maida mitään. Et oikeastaan ainoa ongelma kohta tällä hetkellä on vähän, että meidän niin sanotusti tuosta niin kuin toppariosastolla, että sieltä meillä on niin kuin useampi kaveri pois. Katsotaan, että Lindeman on ollut pitempään pois ja tällä hetkellä Josep on ollut kans siitä Hakapelistä lähtien on ollut pois ja edelleenkin on pois ja sitten uusi hankinta siihen Justiniano niin on sairastellut tässä viime aikoina hyvin todennäköisesti että tulee olemaan pois että sillä osastolla meillä on vähän vaihetta, mutta muuten tilanne on kyllä hyvä. Okay. Evgeni, there has been quite a lot of players joining the team after Liga Cup. How has the team grown together during these preseason games? Everything's good, everything's fine. I think we made really, as I said already, good work. And players, good that we have new players, not, you know, a week before the game, so I think all the boys are quite flexible, quite adaptive. They understand what coach is asking, what players are demanding from them as well, and everyone is trying to express their own personality to make our team better on the pitch. And
I think all the atmosphere and the vibe, they are into it. They are already, they already know what Vepsu is. Okay, thank you. Ja nyt onko medialla kysymyksiä? No, palataan vielä hieno viime kauteen. Onko se nyt kuitenkin, kun uusi kaus ovella, niin onko se nyt kuopattu ja keskittyminen on täysin, vaan ammennetaanko sieltä jotain vielä tälle kaudelle? No kyllä, me nyt tietysti viime kausi, se on nyt niin kuin kauan aikaa sitten tavallaan unohdettu, mutta tietysti se, kyllä me koitetaan niin kuin jatkaa niin kuin samanlaista peli-ilmettä ja sitä meidän tapaa pelata ja ylipäätänsäkin tapaa toimia, niin kuin mitä me nyt ollaan tässä viimeiset pari-kolme kautta tehty. Et siinä mielessä niin kuin sitä vanhaa hyvää ei niin sanotusti niin kuin unohdeta, mutta niin kuin jokainen kausi on niin kuin aina oma tarinansa ja nyt lähdetään taas nollista liikkeelle ja koitetaan hakea hyvää starttia niin kuin kauden alkuun vaan. No joo, paljon näitä uusia pelaajia nyt tosiaan tullut sen liigakapin jälkeen. Sitten oliko tämä ihan niin kuin suunniteltu strategia toimia näin vai oliko tarkoitus hankkia jo aiemmin pelaajia? Kyllä pelaajia on tietysti jo niin kuin joulukuusta lähtien niin sanotusti haettu ja viimeistään sitten tammikuusta eteenpäin niin tosi aktiivisesti, ettei se niin kuin ei se niinku suunnitelmissa ollut, että ne nyt niinku loppumetrejä tulisi paljon pelaajia. Mutta siinä tapahtui vähän kaiken näköistä. Toki me saatiin niinku ensimmäiset hankinnat saatiin jo viime vuoden puolella. Kolme tärkeät palasi tuohon noin. Et Haukio ja Leislahti ja Hyvärinen tuli jo silloin. Ja silloin itse asiassa sitten Valenciakin tehtiin jo sopimus siinä kohtaa, että meillä oli niin kuin hyvä tilanne siinä kohtaa, kun tultiin niin sanotusti tämän vuoden puolelle. Mutta sitten siinä tietysti vähän tapahtui, että Valencian sopimuksen kanssa ja sitten vielä vähän yllätyksenä tuli, että Savio lähti sitten kanssa, niin siitä tuli tavallaan kaksi ylimääräistä semmoista niin kuin palasta, mitä piti hakea, niin sen takia näitä niin kuin tavallaan uusia pelaajista olikin yhtäkkiä niin kuin huomattavasti enemmän, mitä alun perin niin kuin haettiin tavallaan, että piti ruveta hakemaan. Sen takia niitä nyt on useampi tuossa, mutta et se, että ne on mennyt näin myöhäiseksi, niin ei se tietenkään missään tapauksessa ollut niin kuin tarkoitus. Seurata, että tänä vuonna 100 vuotta, onko sillä mitään vaikutusta joukkueen tekemiseen? No en mä nyt voi sanoa, että se nyt niinku joukkojen tekemiseen sillä lailla mitenkään vaikuttaa, mutta tietysti kaikki tiedostaa ja että se on tietysti tärkeä hieno etappi niinku seuralle ja tosi makea juttu, että me ollaan 100-vuotias seura, että siinä on aika paljon perinteitä, että totta kai me halutaan selviytyä tästä juhlavuodesta mahdollisimman niin kuin kunniakkaasti ja tietysti tehdään kaikkemme sen eteen ja sitten varmaan tavallaan se niin kuin tietysti näkyy tietysti se 100-vuotiskausi näkyy vähän väliin niin kuin jossain, niin totta kai se tuo mielessä on, mutta ettei se niin sanotusti niin kuin joukkueen tekemiseen niin mitenkään vaikuta. Same question for Evgeni. Milestone season for VPS turning 100 years old club. This season, does this have any kind of impact on players? Yeah, definitely. For me, it's an honor to be in the club for this anniversary year, actually. It's my personal attitude, and I think every player who is coming, they know that it's 100-year anniversary. This a symbolical date. Always, it has an impact, not only about you playing on the pitch, it's just your life in the city, because I think also city will breathe this year, maybe kind in a different way. How is it going according the whole season with Vepsu, and maybe we will do some occasions, events with the fans, with spectators, doing some more entertaining things to make it
remarkable, memorable, and we as the players definitely we want to make it memorable for whole the city, for whole community of Vasa, to make it as much successful and to put something in the memory. So yes, yeah, my answer is definitely yes. Evgeny, there have been 6 new players coming in the recent weeks. How do you see it from the players' perspective? How does it affect and how ready you are as a team to start the season? I think, you know, it's always more players, more competition, more impact, more personalities, more, I don't know, different patterns to use. So I think coach will also tell you the same, and me as the player, that when you have more options, you have more options to play. So maybe some of them also will be surprises for opposite teams. Yes, to you also. I see you have your wrist. Are you ready to play tomorrow? I'm always ready. Boski, as an experienced player that has played in Europe, there's a lot of young guys in the team right now. Do you see it as a responsibility to give them instructions and take care of them, as well as being the captain of the team? Actually, I think new generation of players, they're maybe in the kind of better, or they have different side of life to take all the responsibilities. So it's not about the knowledge and to teach someone how you need to, what effort you must give during the training sessions or during the games or something. Everyone wants to say, you know, like generational players, they're not shy. So if we mean like young players who are coming, I don't think that they are really young players. Some of them have been playing in different teams, in different championships. They can give their own experience, actually. So I think coach got the principles, got the idea how to play, and we, the captains or players who maybe played in a different environments, definitely we will try to help as well. But, you know, it's a win-win situation. It's like a mirror. You always speak, and communication is the most important, I think, in our job, in our work, in our normal routine or games or training sessions. Thank you. Kiitos paikalla olevalle medialle. Ennakkolehdistötilaisuus on päättynyt.